sanotaan näin tässä alkuhuumorilla, että seison päätökseni takana on ollut hyvä valinta. Ei ole mitään negatiivista niin kuin tuotteen valintaan eikä yhteistyökumppanin valintaan. Pölkky on itävaltalaisen perheyhtiö Pfeifferin omistuksessa oleva monipaikkainen sahatavaratayhtiö. Meillä on toimintaa Kajaanissa, Kuusamossa 2 sahalla, Taivalkoskella ja Oulussa sitten painekyllästyslaitos. Kaikki aika raaka-aineen suomalaista ja voi sanoa, että noin 100 kilometrin säteellä per saha, että myös hyvin paikallista, että ei kuljeteta toiselta puolella Suomea. Kokonaisvaltaisen vastuullisuustyön puolesta, mikä on Pölkyllä aloitettu ja menossa, niin päädyttiin valitsemaan semmoinen kumppani vaatetoimittajaksi, joka pystyy meille niin kuin todistettavasti vastuullisen tuotteen toimittamaan. No me on nyt valittu Freedstarin Green-malliston Aivis-tuoteperhe kesä- ja talvikäyttöön. Se on myös osa vastuullisuutta, jolloin meidän työntekijät pystyy käyttämään niitä sisällä työskennellessä ja ulkona työskennellessä. Ei tarvitse vaihtaa vaatteita erikseen. Ominaisuudethan on laajat, että siinä ei tarvitse niin kuin antaa periksi enää vastuullisuusvaatteen osalta. Kun mallisto on tarpeeksi laaja, niin se on helppo ottaa käyttöön silloin, koska silloin tietää, että sieltä saadaan tarpeeksi suojaava ja teknisesti toimiva vaate kaikille. Freedstarin Green-malliston valintaan vaikutti hyvin isossa osassa se, että se on EPD-merkitty ja se on 3. osapuolen auditoima standardiin perustuva merkintä. Että se henkilökohtaisesti vakuutti minut siitä, että yritys toimii ja tuotetta tuotetaan niin kuin se on myös luvattu. Puhutaan lähes 300 vakituisen työntekijän käyttötarpeista, niin pienetkin valinnat kestävämpään kehitykseen, kestävään käyttöön, niin ne on isoja asioita pitkässä juoksussa.